Hyvää huomenta ja tervetuloa uudelle videolle. Tänään mä ajattelin kuvata taas vähän mun päivää. Mulla olisi tänään tiedossa nyt aamusta. Pitäisi vähän siivota tässä kotona ja sitten mä lähden käymään salilla ja sitten mun ystävä tulee tänne ja hänellä olisi kynsihuolto. Nukuin kyllä ihan sairaan huonosti viime yönä jotenkin. No niin, nyt mä sain siivottua ja tehtyä aamupala, niin nyt mä vaan syön tässä ja sit lähden käymään salilla. Pääsin just kotiin, sain kyydin. Meni vähän aikataulut pieleen. Mä olin kattonut, että mun ystävä tulisi vähän myöhemmin, mitä se sitten tulikin, niin mä sain painaa ton reenin kyllä siis todella nopeeseen tahtiin ja meni ihan hyvin reeni. En ole pitkään aikaa tehnyt kyykkyä, niin se kyllä tuntui vähän haastavalta ja tahmelta, mutta eiköhän se tästä taas. Nyt mä syön ja sitten me aloitetaan kynsihuolto. 6 viikon huoltoväli.
kynsihuolto tehty. Kello onkin jo 8. Tosi nopeasti mennyt tää päivä. Nyt mä menen varmaan käymään suihkussa ja sitten iltapalalle. Ja alan kyllä ole aika väsynyt, että on ollut aika pitkä päivä. Paljon tullut tehtyä. Mutta tämmönen vapaa päivä. Tältä näytti mun tiistaipäivä. Toivottavasti tykkäsit videosta ja nähdään seuraavassa videossa.